No niin, Pertti, kuule. Julistetaan tästä kuule iltapalaveri nyt alkaneen. Ja ruvetaan tehdään tätä... Mitä se on? Tätä visiointia nyt ideoidaan. Ne onko Pertti nyt mitään timangia? Jotain hyvää. No ensinnäkin. Joo. Sen kohteen täytyy olla mielenkiintoinen. Niin on. Joo. Sen pitää olla viihdyttävää. Juuri näin. Ja sitäkin, joo. Ja Ja onko se oltava kunnioitus. Kunnioitus niin naisia kohtaan? Myös. Kyllä hei. Hyvällä sieltä meinaa. Ymmärrän. Kyllä. Ja kato, kun me nyt kerran hoidetaan nyt näitä perheen asioita kuntoon. Mitä? Ja perheen asioita Joo. kuntoon ja Meillä on ollaan perhe. tärkeä. Meillä on perhe. Käsittää 3 miestä. Ei kun se käsittää meidät kaikki. Niin, mutta niinku tästä kun lähdetään. Tästä kun lähdetään, niin tästä lähtee nyt meidän tää Kyllä työryhmä. Tää on tämän... Tiimi. Niin, tää on Family team. the production team of this family. Eli tämän perheen tuotantoryhmä. Ja me hoidetaan nyt se jäsenhankinta. Etsitään potentiaaliset tilaajat ja asiakkaat. Ja sitten kuule Pertti, tästä kun tää lähtee projekti eteenpäin ja saadaan kuule asioita eteenpäin, niin me voidaan ruveta järjestämään sitä varainkeruuta. Eli samalla kun me mennään keräämään niitä jäseniä, että nyt tilaat tämän kanavan, Perhe-TV-kanavan, niin maksat 100 maksat 100 tätä varainkeruu, tätä kassavaroja. Joo. Että saadaan hommat rullaamaan. Sitten kato siinä ihmisellä tapahtuu se, että ai tää tulee kallis. Ja sit kun sanoo, että ei sun oo pakko kuitenkaan, tilaat vaan sen kanavan, muistat nyt tilata. Niin kato, se on sit huojennus. No ei tarvinnut, kukaan ei käynyt päälle ja ei tarvinnut 100 maksaa. Ja minä tilaan kanavan, hyvä on, sovitaan näin. Ja sitten saadaan lisää näitä asiakkaita. Mutta siinä vaiheessa, kun rupeaa olemaan, tulee sitä hilloa, että me saadaan niitä mainostuloja, niin siinä vaiheessa meidän pitää sitten ruveta miettimään, että tehdäänkö me yhdistys, tehdäänkö me pelkästään se tuotantoyhtiö vai tuleeko myös yhdistys. Ja sitten kun on yli 10 000 euroa varoja kerätty, niin sitten meidän pitää anoa nämä rahankeräyslupa poliisihallitukselta, niin pitää PRH:lle laittaa tällainen ilmoitusluontoinen asia. No, miten sä luulet, että se menisi läpi sitten ihan aamussa? Ei siihen kirjoitetaan vaan se, että yhdistyksen nimi, toimintasuunnitelma, kirjanpito ja ei siihen vielä tarvita mitään kirjanpitoa, kun se vasta luodaan. Niin. Ei ne halua kuin sen 200 euroa. Se menee vähän alta 300 euroa siihen perustamisilmoituksen tekemiseen, mutta ei sitä tarvi, sen voi perustaa vasta sitten kun rupeaa olemaan lähemmäs sitä 10 000. Sanot nyt sinä vaan itse sen oman niinku suosittelet niinku sen sun. Sinä suosittelet ja minä hyväksyn ja no eikö tää minä ymmärrä näitä. Ei, mutta katso tämän takia tässä ideoita. No niin. Ja puhutaan suomeksi. Sä tutustutat minut tähän systeemiin. Joo, ja minä... Tää ei oo dilemma. Mikä se dilemma on? Eikö se ole joku pahan? Onko? Mä en ole ihan varma, Pertti. No dilemma kuulostaa melko vakavalta. Joo.
Et siinä on sellainen, tiedätkö sointu, että se voi olla vakava asia. Vakava. Niin. Joo. Mutta täytyy muistaa, että nämä perheen asiat, nämä on aina vakavia asioita. Niin. Että näiden kanssa ei pelleillä. Ymmärrän. Joo. Sen on oltava päivän. Tajuataan, se on arvokas asia. Ja sitten se on arvokas asia. Ja siitä tulee mitä vielä arvokkaampi, Niin. kunhan nyt vaan jäsenet vielä muistaa liittyä. Joo. Ja päästään rakentamaan. Me tarvitaan yhteistyökumppaneita ympäri maailman, Joo. ympäri Suomen. No onko Ja tää me- nyt, hei, älä kysymys. Onko tää nyt samansuuntainen kuin jotkut julkiset laittaa, no Amerikan julkiset niitä kuvia tonne ja... Onko No. se samansuuntainen? Joku päivä ehkä. Mä en tiedä, onko niillä saattaa olla ammattimaisempi. Niillä on tämä. oma. Me tehdään vähän nyt tyhjästä. Me lähdetään tyhjästä. Niin. Että tässä ei nyt ei voi olla nuuka. Niin. Mutta kuule kauan ei olla köyhiä ja kipeitä. Että siihen vedetään raja. No, sano, miten, olisiko jouluun mennessä meille kehittynyt mitään? Luulis olevan. Häh? Luulis olevan, että tänään on tullut ensimmäiset 10 tilaajaa täyteen. Niin, Ja jotta niitä nyt saadaan lisää, joo. niin meidän pitää käskeä ja pyytää kaikki, ketä me tunnetaan, tilaamaan tämä Kaikki kanava ja liittymään tähän Joo. perheeseen. Joo. Ota Vartuhan minä soitan kaverille tonne. Vei vaan linjan auki tästä tonne toiseen pitäjään. Mitä? Joo. Pitäjämäki. Onko Mä sellainen lähden. paikka kuin Pitäjämäki on? On, totta, Mooses. Ei oo. Joo. Vähän näitä paikkoja, kun on putsattava. On se töissä tämä ahkera. Relax. Tämä ahkera tyylä. Joo, on ahkera työmies. Bingo bango. Bingo, bango, bango. Bingo, bango, bango. No tämähän alkaa kuulostaa kuule jonkinlaiselta työpaikalta. Joo, tässä on potentiaa. Tässä on potentiaalia. Valtava Olemassa oleva kasvupotentiaali. potentiaali. Että tälle kun ihan tyhjästä lähtee, niin Tyhjästä lähtee. huikea potentiaali. Ei tää vastannut nyt. Mikä? Tää yhteistyökumppani. No joo. Yhteistyökumppani. Oliko näin? Näin on. Kyllä. Se on varmaan, kato, mä veikkaan, että joko se on se akkasa hallussa. No siis. Kuritusotteessa. Ahaa. Niin se soittaa heti kuule, että se saa luvan. Mä veikkaan, että se keksii jossain vaiheessa joku pakosuunnitelma. Pakosuunnitelma ja sit se sanoo sille akanalle. Pitää lähteä, minä Taru lähteä hakemaan kaupasta joku. Pidätkö sinä kulta kuule pojista huolta? Niin. Minä lähden käymään kaupoilla. Cowboy. Mutta hei, se kyllä soittaa sieltä takaisin, niin minä sanon sitten ne toimintaohjeet. Kyllä, kyllä. Mutta hei, se on ihan hyvä. Minimitavoite on saavutettu. Eli 10 tilaajaa tänään. Ensimmäinen päivä. Niin, jotta nyt kaikki ymmärtää, niin sanohan Pertti nyt tuohon kameralle, että muistakaa nyt tilata tämä Perhe TV-kanava. Ja mistä sä tunsit tänne Afrikan miehen? Afrikan Miten oot sä mielen tuntenut sen? lentokentältä. Miten? Oot sä käynyt No, minä olin laskeutumishommista, kun käytiin. Minä kävin laskeutumassa sen. Se oli NASAn tällainen projekti. Ne yrittivät, kuule ne vakoojat perkulle tuli perässä ja yritti saada minulta nämä laskeutumisohjeet perkele
Yritti. Pojat yritti huijata minulta ne laskeutumisohjeet. Nyt sinä panet valturia. Ja kuulehan ne Nasan jätkät niin perkulle, ne on tuolla kuleksiin, kuule viitat niskassa, niillä on työvaatteet päällä ja seuraa meikäläistä. Mutta kuule, minä sain sen raketin sieltä laskeutumaan ja kuule pulttia lensi ja kipinää sinkoili ja kuule sinne me saatiin se kuule maankamaralle ja niin siinä sitten kun imussa tultiin takaisin kotiin tänne Suomeen, niin siinä tuli sitten se appas tuli vastaan. Ja... No mutta ylipäätään nyt, että mitä sä tässä puuhailit, niin mä sanon, että sinulla on luovuutta. On valtavasti luovuutta. Ei, sitä pitää tässä nyt harjoitella. Häh? Harjoitellaan. Niin. Mut Pertti, sinä oot kuule minun mielestä melkoisen luova kaveri. Olenko? Olet. Todella. Sitten kun saadaan vielä tuosta yhdestä saatanan runkkarista ne mehut irti. Mikä? No Risto-poika kun rupeaa kuvaamaan näitä harjoituksia. Ai se on kuvaimies. Niin jotta sitten tämä rupeaa kuule, naiset kastuu ja kuule, hommat luistaa ja asiat järjestyy. Niin. Mielenkiintoista. On. Ylipäätään kaikki nuo tommonen niinku kuvaussysteemi jutut. Kyllä. Joo. Olen kiinnostunut. No, olisiko vielä jotain, Pertti, mitä tähän voisi nyt lisätä? Häh? Olisiko vielä jotain, mitä tähän nyt voitaisiin lisätä? Lisätä? Ai mitä lisätä? Niin. Niinkö? Vieläkö se nauhoittaa se kamera? Vai taasko menit hosumaan ja painoit? Ei nyt koskenut siinä, kun mä oon näitä... Kato, että ei mun sukkiin tartu. Pyöriikö siinä ne vielä ne numerot? Kyllä vain. No niin. No silloin se tarkoittaa Kyllä. sitä, että se on vielä palaveri käynnissä. On. Joko sait pyyhittyä? Joo. Aivan näin pois. Joo. Oi. Ja kyllä sä tästä kato. Mitä on? Mut onko hei muuten ideota siitä, että mikä voisi olla sellaista hyvää viihdyttävää? Hyvä viihdyttävä, niin se on ylipäätään tää kevyt ja... Istu tonne. Kevyt... Mitä? Istu tonne, niin sinä näyt tuolla Minä enää näe pois. Laita ne pois. No ylipäätään sellainen kevyt, luonteva ja vapaa muotoinen keskustelu ja näin. Se Soljuko on luontevaa ja... Pitääkö sen olla käsikirjoitettu? Ei. Vai improvisoitu? Tämä on tärkeä. Siis minä tajuan tämän syystä jutun. Ensimmäinen tilanne täytyy olla bang. Bang bang. Juuri. Ei box, Tilanne vaan bang. Niin. Ja sitten siitä Chili bang bang. kiinni ja juttua. Sinä olet kuin susi. Ei siis. Älä sekoita minua mihinkään helvetin susiin. Ei. Siis ymmärrät sä, tää on nyt vertauskuvallinen. Haukutko sinä minua? Sanotko sinä minua? Kutsutko sinä minua joskus saatana eluun? Mielikuvaharjoitus. No niin, no mietitään. Niityltä. Kato, sä näet siinä niin kohteen. Ei sanota nyt susi on saalis, vaan kohde. Kohde. Tai haasta teltalla. Tai näin. Joo. Niin. Työkohde. Sanotaan työkohde. Niin. Se on meidän työkohde se henkilö siinä. Niin ja me hälpätetään ja pysytään asiassa. Ei mennä asian sivuille. Sivusta. Joo, meillä asiakas Pertti. Joo. Huumoria hattuu ja puhutaan mitä sattuu. Annetaan mennä. Annetaan mennä. Ja siitä kiinni ja sitten vähän juttua. On aina muuttunut tosi synkän näköinen. Mutta hei, enää ei tarvii sentään, nyt ei tarvii enää olla lupaa, että
nyt saadaan päästä jutulla ilman lupia. Mitä lupia? Et enää ei tarvitse. Onko meillä lupa? Meillä on nyt lupa. Hyvä. Me saadaan tehdä. Saadaan te. Tää on nyt. Siihen niinku siellä YouTubessa me saadaan tehdä. Joo. Niin. Tämä on tärkeä on vapaa kanava. ensimmäinen puoli. Ja tässä on hyvä puoli myös tämä, että me emme nyt ole riippuvaisia kenestäkään. Joo, ei. Niin. Ei. Ei edes sote-ammattilaisista. Ei. Tää on ihan nyt omissa käsissä. Joo. Can you feel the force? Ei. Paha tyyppi. Oh my god. Läpeensä paha. Paha. On niin hyvä kuulla, että paha menee pitkin seiniä. Mies on niin hyvä, että kun paha lähtee karkuun pitkin Me emme niele kaikkea sontaa. Me emme miele Rapasontaa.